Terve kaikille, Slusmyko.piste täällä taas. Clash of Clansin parissa ja koulupäivä on loppunut eilen multa tai kouluviikko koska olin niinku opettajan mökillä ja silleen, niin tein sillä hommia, mutta otin kyllä sieltä videoa, mutta en voi julkaista sitä, koska siinä näkyy liikaa kasvoja, joita en voi julkaista tai näyttää teille, mutta muut olisin laittanut sen videon julki, mutta enpä voi. Kysyin lupia, mutta en saanut kaikilta, niin se jää sitten johonkin toiseen kertaan. No, me ehkä vielä täällä näin ja sitten siirrytäänkin ihan perushöykki tähän basically. Tai mitä ne nyt ikinä onkaan. Nää. No, perushöykkiä mitä on alun perin ollut, niin. Eli tuolla ekassa baseissa, mikä pitää rakentaa ja niin edelleen, niin siellä höykitään kohta. Ja multa jäi noin tietenkin ottamatta. Niinpä tietenkin. No, mikäs siinä? Kyllä tästä tähän voi tulla lana. Tai kyllä tästä pakostikin tulee, koska... Niin. No hei sitten kohta mun lemmikkejä, mitä mä oon avannut nyt pari viikkoa. Tai yrittänyt avata niitä. En oo saanut kaikki vielä avattua, mutta mulla on melkein kaikki, siis mitä saan nyt tällä TH:lla. Kun sillä toi yksi ylempänä TH:lla saat vielä lisää lemmikkiä tietääkseni ja niin edelleen, niin en oo saanut niitä vielä. Hänen piti käydä siellä. No, tässä on mun peissi vieläkin, ihan samanlainen. Jakki on uusi lemmikki, joka on päivittymässä taas. Se on nyt kolmatta kertaa päivittymässä putkeen. En oo höökinyt tuolla kertaakaan. Ei kun kerran ehdin. Ja sota on alkamassa. Tai siis tässä pelissä, ei oikeassa elämässä toivon mukaan. Ja katson vaan, että täällä on aika epäaktiivista porukka, mutta kun mä oon klaanin tärkein varmaan, lähes tärkein henkilö, koska klaani tarvitsee minua hyvin paljon, kun verrataan johtajaamme. Ja hän on enemmän lahjoittanut, joo. Eiku ei olekaan, se on 240 puuttuu häneltä, mutta minä kun lähetän kaikki perjantaisin viestiä, tai siis tää klaani-ilmoituksia kautta sellaisia, järjestän sotia, teen kaikkea hyödyllistä. Sitten kun ruvetaan miettimään, jos mä lähden tästä klaanista, sitten ei tulisi yhtään mitään. Sitten kun mä oon ollut täällä, no lähes koko ajan, olisiko tullut, mikäkään TH mulla olisi ollut. Olisiko ollut 9 tai 8? 8 tai 9. THlla tulin tänne, niin löysin tän. Ja siitä on aikaa. Ja siitä on aika ihan oikeastikin. Ja mä oon tykännyt olla täällä ja muuta sellaista. No, tää on minun lempi tällainen klaani, missä mä oon ollut. Tai olen ollut ikinä koskaan. Kun ruvetaan kattoo mitä Glimmerillä oli. Cactus Clan on sellainen, missä on yksi tuttu. Amazon 2. Täällä on nää. Täällä on näitä tuttuja. Miikan Clay ja Limetli. Ne ovat tuttuja minulle, entisiä kolanilaisia. Missäs muualla mä oon ollut? Mä en muista. Siitä on aikaa, kun mä oon ollut jossain toisessa klaanissa. Täällä on ollut muistaakseni. Mutta siitä on aikaa. Tää oli se aika iso, tai siis korkea levelinen klaani. Niin.
Se oli vähän huono, koska se oli liian sellainen, että ei. Siis mitä mä muistelen, niin siellä haukuttiin mun taitoja. No, perus Clash of Clans, kun ollaan liian kilpailuhenkisiä. Niin, en mä voi mitään, jos mä oon näin huono Clash of Clansissa vielä. Tai olin. En mä nyt niin huonoa enää. Mä oon nyt vähän hyvä tässä nykypäivänä, niin silloin kun aloitin Clash of Clansin silloin joskus kauan aikaa sitten, niin siitä on jo monta vuotta. Niin silloin kun aloitin, niin en mä ollut mikään hyvä hyökkäämään. Mulle ehdotettiin vaikka ei mitään erilaisia näitä, no mitä nää on, höökitaktiikoita. Ei onnistunut. Ja silleen, niin ei. Mulla ei ollut mikään mitenkään hyvät taidot silloin, niin olen koittanut silloinkin pärjätä hyvin kaikissa näissä sodissa, eikö silloin ei ollut klaanikisoja, mutta kuitenkin koitin saada klaanille hyviä pisteitä. En saanut koskaan tehtyä niitä. Ja no, nyt kun on ruvennut kehittymään, niin pikkuhiljaa, niin kyllä tää on tästä hyvinkin sujunut. Ja no, niin. Avasin mutta tämänkin muuta. Aha, mä nousin. Niin mä avasin siis tämän skinin juuri, joo, tänään. Ostin kultapassin jo aikaa sitten, aika nopeasti kun tää tuli, tää season, niin ostin ton, niin ihan vörtti oli ostaa siinä, mutta miksi ei voi tulla koskaan ilmasta skiniä täältä? Mä en ymmärrä. No yksi on tullut, se on Barbar Kingin, mutta se oli taas eri eventti. Siis mä haluaisin joko Golem kuninkaan tai Pele kuninkaan. Tai kuningas. En tiedä mikä bändin toi on, mutta tää täskin, mutta toi kelpas hyvinkin mulle. Mä haluaisin kerätä koko setin, kun eikö tää myydä sitä? Ei näköjään. No hei sitten. Eiku. Ei se oo saanut sitä. Tääkin kelpais, mutta ei bile taitoille ei oo vielä tullut. Onko Mikko paikalla? Ei. Mutta kertokaa ihmeessä mitä haluatte nähdä, että mä saisin lisää katsojia. Teinkö mä omia videoita ihan milleen kiinnosta kysyn, koska maideita ei tuu ihan heti. Pilkkivideota ehkä tulee. Täytyis vaankin GoPro, kun no, niin mun isällä on sellainen, vois kysyä lainaksi sitä. Ja sitten editoida niitä. Kun lataisin siis vaan koneelle tai jonnekin puhelimelle, niin no, sitten voisi tehdä pilkkivideoita tällä ja julkaista niitä, ja koska mä oon kova pilkkimään heti kunhan tulisi jäät. Tällä hetkellä meidänkin ei ole jäitä vieläkään. No ei ihme. Ollut niin huonot pakkaset, niin kuin moni on sanonut. Tänä vuonna ei tuu kunnon jäitä. Ainakin minun mummini on kertonut, että tänä vuonna ei tuu kunnon jäitä, mutta joo. Mutta joo, keskitytäänpä tähän höökiin. Eli hyökkäykseen. Ja, no. Pilkkivideoita ehkä tulee uusia pieniä pätkiä.
Jos muistan ja ehdin, mutta kaikuluotainahan mut löytyy, mutta ei mikä paras. Ota se TH, ei. Et tietenkään voin ottaa. Yksi hitti sinne, niin se olisi siinä, mutta ei. Ei. 20 pokaalia, voi kettu. No, oli liian ahne, kun rupesi hyökkää tollasen peissiin. Tein aika monta virhettä, mutta no, minkäs sille voi. No, en voi mitään asialle. Hammassu kakkosen pääsee pikkuhiljaa, tänne pääsis. Mutta tänne ei pääse. Nyt vielä. Te jotka haluaa liittyä tänne, niin ennen täytyy odottaa vielä jonkun aikaa. Niin. Mitä mä haluaisin ostaa? No ei ainakaan toi vasemmanpuolinen varjoasema kelpaisis. No toi muinaismaisema ei kelpaa. Mutta joo. No, eiköhän tää video oo tässä pikkuhiljaa. Tai itse asiassa mä voin ihan käyttäjää. Noin, nyt on vaihdettu käyttäjää. Ja. Pistäisikö tämänkin sotaan kenties? Ihan vaan varmuuden vuoksi. Tää on, no. Ja Facebookulta taas. Mitäköhän siellä nyt on tapahtunut? No, se mä katon nopeasti ne. Ei siellä ole mitään ihmeellistä. Täti kävi leikkauksessa. Tai kummitäti. Niin siellä mainitaan vaan siitä asioita, niin ei mitään ihmeellistä. Mutta nyt hyökkäämään tällä accountilla. Vois etsiä täällä kippoja nytte. Tai luuttia, vähän riippuu. 30, no tässä olisi molemmat. Mutta kultaa aika vähän. No. Joo. Katsotaan mitä tulee. En laittanut onneksi. No niin, sinne meni freeze. Ihan hukkaa. No. En voi mitään asialle. No. Jätetään tonne tollanen ja tolle freeze tulee Archer Queenille. Miksi mä puhun englantia? En tiedä. Tottunut. Kautta Jousikuningatar. Oikealtaan suomennetulta nimeltään. Ja joo. No. Katsotaan mitä tulee. Toivon mukaan tulisi lana, mutta hyvin epätodennäköistä. Mutta mahdollista. Jos toi... No joo, Pekka otti TH, hyvä. Tai Pekat näköjään. No. Sieltä lähti Barbar King. Nyt olisi ollut kiva Poison kautta myrkky. Eipä ollut. Activate Queenin ability. Tai kuningattaren. Ja ei tuu millään lanaa. No, ihan hyvä hööki, ihan muutte oli. Mutta, niin. Joo. Mä päivitän nyt ton
Aamulla on noin vähän kultaa. Eikä mulla ole yhtään kultaa tuollakaan, ei. Ei oo kullan kultaakaan täällä. No, pitää mennä vähän ilman. No, kun me käyttää hirveän aktiivisesti, mutta. Jaa, aktiivinen lahjoittaja ei. Opettaja ei. Aloittelee veteraani. Pistä veteraani. No, tässä oli tämä video nytten. Kiitos kun katsoit videon. Näemme ensi videossa. No, milloin se tulee, sitä en tiedä. Eikä mitä Pilkki esitteli video jossain muussa vaiheessa ja Pilkki vapat esittelen. Ehkä joku päivä. No se olisi tähän siihen asti sitten ensi videoon. Moikkati moi!